No niin, tervetuloa neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana Tarja Vist, juridiikan asiantuntija. Mulla menee aina nämä, saako sanoa lakimies vai miten pitäisi nimitellä? Kyllä mä oon ihan mielelläni lakimies kyllä joo, ja asianajaja. Hyvä juttu, ja täällä Fiskenpo Diskenissä mainio ravintola sovittiin tämän jakson aiheen, ja osakkeen käypä arvo näin niin kuin juridisella kielellä, eli siis yllättävää kyllä, osakekurssi heiluu noin niin kuin pörssissä tai muuten, mutta sitten tietynlaisissa erikoistilanteissa, kuten julkisissa tarjouksissa tai sitten lunastuksissa, niin se hinta niin kuin jäädytetään ja sitten on hyvinkin paljon väliä, oletko enemmistöomistaja vai vähemmistöomistaja, ja korkein oikeus on antanut kaksikin erittäin herkullista tuomiota näistä, niin maistellaan näitä, eli Ahlström-Munksjö-keissi ja sitten tämmöinen golf-osakkeen negatiivisella hinnalla lunastettu osake. Mutta ehkä tähän alkuun, niin Tarja Vist, kerropa vähän sun taustaas. Mä tunnen sut siitä, että sä oot ollut merkittävissä lakitoimissa yleensä aina se viimeinen Vist, varmaan aakkosjärjestyksellisistä syistä. Niin, tai sitten siitä syystä, että mä olin nuori. Mutta tosiaan niin mä valmistuin oikeuksesta 80-luvun ihan lopulla nuorena kunnianhimoisena naisena ja juuri samaan aikaan, kun Suomen ensimmäinen arvopaperimarkkinalaki tuli voimaan, ja siinä oli ensimmäistä nämä lunastus- tai nämä niin kuin takeover-pykälät. Ja mä olin ollut tekemässä sitä lakia jo opiskelijana oikeusministeriössä, niin se oli tämmöinen niin kuin hyvä alku uralle, ja sen jälkeen niin kuin se vähän niin kuin sit määritti mun uran, että mitä mä tein, että aika paljon arvopaperimarkkinalakia sain tehdä. Ja sitten mä olin mukana vielä, kun vaikka toimin asianajajana, niin olin oikeusministeriössä tämän työryhmän sivutoimisena sihteerinä, joka implementoi koko Euroopan unionin tämän arvopaperimarkkinalainsäädännön Suomen lakiin, kun Suomi liittyi Euroopan unioniin, tai ensin EEAhan. Ja sitten 2006, kun Takeover Directive implementoitiin vielä Suomen lakia, silloin muutettiin nimenomaan näitä lunastuspykäliä, niin mä olin siinä työryhmässä, ja vielä 2012, kun oli tämä iso arvopaperimarkkinalaki-uudistus. Mulla on ollut niin kuin vähän yksi jalka, tai siis sanotaanko, että mä oon ollut asianajana tekemässä näitä transaktioita, mutta sitten mulla on ollut niin kuin ehkä pikkusormi vähän tuossa lainsäädäntötyössä. Hienoa, että olette päässyt kehittämään tätä lainsäädäntöä, mutta se herkullisen paikka, että herra Roskis, niin Rossier, Holmberg ja Vaselius löysivät sitten Vistin sinne dynaamisena tiimin jäsenenä, ja tämä on sitten pienentynyt tämä rimpsu, ja nykyään sä oot sitten päätynyt tähän ihan omaa firmaan. Että. Niin, siis mä aloitin tosiaan nuorena semmoisessa asennetoimistossa, jonka nimi silloin oli Rocha, Holmberg et Vaselius, ja sitten Vaselius lähti sieltä ja perustettiin Vaselius et Vist vuonna 1997. Mutta eikö se ollut siinä nelosrimpsissä? Olet vähän aikaa Visti? Ei ollut. Ei. Okei, no nyt aika kultaa muistut. Voidaan ajatella näin. Sitten perustettiin Vaselius et Vist 1997, ja sieltä mä lähdin, siitä on nyt 6 vuotta sitten, ja perustin sitten Vist Attorneysin. Joo. Nyt on huuhtoutunut puhdasta kultaa sinne vaskoolin pohjalla. Hyvä juttu, mutta isolla kokemuksella sekä lainsäädäntötyössä, regulaation kehityksessä ja sitten ihan käytännön toteuttamisessa ollut mukana. Nyt lähdetään maistelemaan näitä keissejä. Se Ahlström-Munksjö, niin lunastus, joka tapahtui siis käypä arvo, määriteltiin jopa niin kuin korkeimmassa oikeudessa hinnalla, joka oli selvästi korkeampi kuin tässä alkuperäisessä ostotarjouksessa. Niin jätetään se ehkä nyt jälkimmäisessä. Aloitetaan tästä myöskin korkeamman oikeuden keissistä, case golf-osake. Niin. Tämähän oli, mä muistan, sä kirjoitit siinä pienen blokauksen, että nyt niin kuin ollaan lunasteltu negatiivisella arvolla. Niin kerropas vähän taustoja tästä. Joo, se on tosi mielenkiintoinen keissi. Siinähän toimi
siis nämä lunastuskeisithän menee niin, että ensin meillä on välimiesoikeus, ja sitten jos välimiesoikeuden tuomioon ei olla tyytyväisiä, niin osapuolet voi valittaa ensin käräjäoikeuteen ja sitten, jos saa valitusluvan, niin korkeampaan oikeuteen. Ja tässä, koska tämä oli pieni yhtiö, niin valittiin vain yksi välimies, isommissa yhtiöissä on 3, vaikka kysymys oli näin vaikea. Ja tämä välimies oli professori Seppo Villa. Ja mä oon Sepolle sanonut monta kertaa, että mä olisin ratkaissut ton toisin. Ja mä tiedän, että joku muukin kaupungissa on mun kanssa samaa mieltä. Mä oon muuttanut mielipidettäni. Mäkin on siihen kykenevä. Niin, koska siis niinku, mä niinku vahvasti ajattelin ja ajattelen edelleenkin, että osakeyhtiön minimihinta on 0. Että osakkeenomistajat eivät vastaa niinku osakeyhtiön veloista ja osakeyhtiöstä päästään aina eroon, kun se pistää konkurssiin, eikö niin? Silloin sun ei tarvitse maksaa enempää. Sitten sä vaan menetät sen, mitä sä oot sinne sijoittanut. Limited liability. Niin, oikeasti limited liability. Mutta se on kuitenkin sitten taas niin, että sitten osakeyhtiölaki mahdollistaa sen, että osakkeenomistajien vastuuta kasvatetaan tästä. Että meillähän on esimerkiksi nämä Mankala-yhtiöt, joissa osakkeenomistajat vastaa kaikista kuluista ja maksaa niistä. Niin ja Englannissa on nämä Lloydsin seatsit, jotka vastasivat aikoinaan, ehkä vieläkin koko omaisuudellaan siitä vakuutusyhtiöiden vastuista. No joo, se on ehkä pikkusen eri juttu, mutta kuitenkin niin. Meillä on nämä ja sitten meillä on tietysti asunto-osakeyhtiöt, missä meistä jokainen, joka omistaa osakkeen asunto-osakeyhtiössä. Joo, Kalevankadun Kreivi Miettinen kyllä. Niin, joudutaan maksamaan näistä vastiketta. Ja tämä Gumbölle Golf oli samanlainen, että niin kuin golfyhtiöissä usein on, niin oli yhtiöjärjestyksessä määräys, että osakkeenomistajien pitää maksaa vastiketta, jolla katetaan kulut. Ja sitten siellä oli otettu lainaa kentän kunnostamiseen, en ihan tarkkaan muista mihin, mutta kuitenkin siellä oli myös lainaa aika paljon, että oli myös lainaosuus, niin kuin asunto-osakeyhtiössäkin usein on. Ja mä nyt sitten, kun mä vähän opponoin tätä Seppo Villalle, professorille, että miten sä nyt tämmöisen ratkaisun teit, niin mä sanoin, että nehän olisi milloin tahansa voinut laittaa sen konkurssiin. Niin sitten Seppo katsoi mua ja sanoi, että niin, mutta kun ei laittanut. ja niin kuin, sitä kun mä jäin miettimään, niin tämä ehkä on se, mikä sai niin kuin muuttamaan mieltäni siitä, että siinä tosiaan siinä keisissään sit korkein oikeus vahvisti, että osakkeen arvo oli negatiivinen. Eli nämä, jotka halusivat osakkeensa lunastettaviksi, vähemmistöosakkeenomistajat joutuivat maksamaan siitä 11 000 euroa per osake. Joo, ja siinä perusteluissa oli, että kun sitä kauppaa oli käyty vähän nihkeästi, mutta kuitenkin oli käyty 1 euron hinnalla, niin tämä olisi pitänyt olla tämä hinta. Positiivinen 1 euro. Ja sitten tavallaan oli aika karu yllätys varmaan, että 1 euron sijasta pitikin laittaa 11 tonnia sinne. Niin, siinä osakkeenomistajat yrittivät päästä eroon tästä maksuvelvollisuudesta ja saada sitten, siinä oli vielä sellainen hassu struktuuri, että siinä niin kuin suurimman osan osakkeista omisti kai joku yhdistys. Ja sen takia siellä oli tämmöinen 90% osakkeen omistaja, ja jos 90% on yksissä käsissä, niin silloin vähemmistöosakkeen yli 90% yksissä käsissä, niin silloin vähemmistöosakkeenomistajalla on oikeus vaatia lunastusta. Ja tässä nämä vähemmistöosakkeenomistajat sitten vaativat lunastusta ja viittasivat siihen, että kun näitä kerran on myyty 1 eurolla, niin tämä on nyt markkinahinta. Ja tällä hinnalla he saavat luovuttaa nämä ja pääsevät tästä velkavastuustaan eroon. Mutta sitä nyt sitten ei välimiesoikeus eikä korkein oikeus hyväksynyt, vaan katsoivat, että sitä kautta, että he olivat ostaneet nämä osakkeet, he olivat sitoutuneet yhtiöjärjestyksen mukaiseen niin kuin vastuuseen näistä veloista ja maksuvelvollisuuteen. Joo, tässä oli Aktia Pankille tätä rahoitusvastiketta ja sitten tässä nyt kuitenkin niin voisi ajatella, että ei nyt sitten voi olla ikuisesti vaikka niin kuin kumulatiivisella korkoa, tai niin kuin joku vuosi kerrallaan niin kuin vastuussa, koska tämä konkurssipäätös voisi kai joka vuosi nyt tehdä. Kai se nyt periaatteessa voisi joka päiväkin tehdä sen päätöksen, mutta voisi ajatella, että 1 vuosi voisi olla kohtuullinen aika, milloin tämä konkurssikello resetoituu, niin ei olisi varmaan kohtuullista vaatia, että nämä vähemmistöosakkaat olisi vastuussa ikuisesti tässä, että vaan niin kuin kyllä se sitten konkurssi oikeasti tulee myöhemminkin. Mutta jos ne nyt itse pakottivat tämän lunastuksen, niin sitten tavallaan pakottivat myös tämän niin kuin prosessin päälle. No joo, toki, mutta ehkä se ei kuitenkaan ollut tässä ratkaisevaa. Kyllä se olisi varmaan ehkä voinut, no se ehkä
teki sen, se näytti vähän niin kuin rumalta tämä keisi heidän kannaltaan, mutta musta se ei kuitenkaan ollut ratkaisevaa. Musta se, mikä tässä oli ratkaisevaa, oli se, että jos niin kuin teoreettisesti tätä pohtii, mitä mä itse sen perustelen itselleni, että miksi näin ajatellaan, on se, että jos sä oot osakkeenomistajana yhtiön, jos sä oot vähemmistöosakkeenomistaja, niin enemmistöosakkeenomistajat ja hallitus tekee ratkaisuja, jotka sä et voi vaikuttaa. Eli ne voi tehdä liiketaloudellisia ratkaisuja, jotka on hyviä, tai ne voi tehdä liiketaloudellisia ratkaisuja, jotka on huonoja. Ja sä et vaan vähemmistöosakkeenomistaja voi vaikuttaa niihin, ja ne ratkaisut vaikuttaa sun osakkeen arvoon, eikö niin? No, tässä ne oli päättäneet sitten näin enemmistöosakkeenomistajat, että yhtiötä ei laiteta konkurssiin. Ja se vaikutti sun osakkeen arvoon, että jos he olisivat tehneet toisenlaisen ratkaisun, olisivat laittaneet sen konkurssiin, olisi selvitysmenettely vireillä, vaatii 2/3 osakkeista sen taakse, niin sitten tilanne ehkä olisi ollut toinen. Joo, tässä on tietyllä tavalla vähän kavea temptor, eli ostaja aika varokoon, eli siis yleensäkin siis osakerakenteissa nyt pitää vähän katsoa, että ketä ne muut omistajat siellä on, ja erityisesti ketkä ne niin kuin aktiivista omistajan ääntä käyttävät tahot on, että eikä tässä sitten semmoiselle vähän niin kuin rennolle sunnuntai-golf-ajalle, joka ajattelee vain saavassa, että tässä on nyt tämmöisen golf-nautintaoikeuden, niin tuli sitten vähän kylmää suihkua niskaan sitten tässä, tai jos olit vaikka perinnyt tämmöisen osakkeen, niin vielä enemmän sitten, että kyllä tässä niin kuin helposti saa tämmöisiä vääryksiä kaiveltua. No joo, mutta siis erittäin poikkeavaa, että limited liability rahoitusinstrumentti nimeltä osake pystyy olemaan myös negatiivisen arvon, eli sen sijaan, että kannat sen lapun sinne revittäväksi, niin joudut antamaan sitten vielä 11 tonnia siihen niin kuin kyytipojaksi, että sinänsä mielenkiintoinen teoreettinen keissi, ja näin tämä nyt on tulkittu, ja koska se on korkeimman oikeuden tulkinta, niin vissiin tämä on nyt sitten valtakunnan tapa tulkita samantyyppisiä tilanteita jatkossakin. Näin on. Jolloin ainakin suoraan tulee mieleen, että pikkasen niin kuin ehkä kylmää sitten tuolta syrjäseutujen niin kuin asunto-osakeyhtiöiden erinäisiä putkirempavajaita ja rahoitusvastikkeellisia yksikköjä niin kuin lähtee omistelemaan. Se on just näin, juuri näin. Eli voi olla, että no ei tämä nyt yksittäinen tapaus varmaan tähän Suomen markkinan hinta eriytymiseen niin kuin isosti vaikuta, mutta ainakin niin kuin kristalloi sitä riskiä, eli pääkaupunkiseutujen kämppien niin kuin hintojen erkaanemista tuolta maakunnista. Eli ehkä nyt kannattaa katsojien kuulijoiden nyt katsoa vähän sellainen kriittisesti, onko itsellä tai mahdollisesti kuolinpesälle tulossa sitten tämmöisiä, että se omistaminen ei ole pelkästään positiivisen niin kuin, mahdollisuuden peli, vaan joskus sieltä tulee tämmöisiä vastikkeita tai velvoitteita. Velvoitteita on omistajalla. Joo, no sitten tietysti aina yksi ratkaisu on pyrkiä siihen omistajakuntaan ja lähtee fiksailemaan näitä ongelmia, mutta sitten pääsee niin kuin nauttimaan siitä enemmistöomistajan niin kuin vastuusta, eikä ei sekään ole helppoa, niin kuin varsinkin näissä kriisitilanteissa. Pitäisikin itse asiassa kutsua tuo Lauri Ratia tänne, hän on kirjoittanut tämän niin kuin pelastajakirjan niin kuin tämmöisistä osakeomistajakeisseistä, mitä Suomessa on ollut. Hyvä, no olisiko tässä tämä ehkä pohjastukseksi tämä case golf-osake, ja nyt sitten tarjoamme vähän kiemurrellaan tällainen niin business-tyyppeinä, että kuinka monen ihmisen jaloille me astutaan tässä toisessa osiossa, eli korkein oikeus päätyy case Ahlström-Munksössä. Jos mä nyt alustan tämän niin kuin maallikkokielellä, niin korjat sitten, jos meni termit väärin, niin korkein oikeus päätyy siihen, että tämä Ahlström-Munksö konsortio, joka oli tehnyt julkisen ostotarjouksen preemiolla Ahlström-Munksön osakkeista, selkeällä preemiolla, niin sitten kun se päätyy käyttämään tätä yli 90% ylitettyä tiettyjen vaiheiden jälkeen lunastusoikeuttaan, niin käypä arvo tälle osakkeelle ei enää ollutkaan se alkuperäinen ostotarjouksen käteisvastike. Eli miten tässä nyt näin kävi? Niin, se on hyvä kysymys. Saanko mä aloittaa vähän kauempaa? Joo. Siis ennen vuotta, onko se 2006, kun tosiaan tämä Euroopan unionin takeover-direktiivi implementoitiin Suomen lakiin, niin meillä usein kävi näin. Meillä hirmu usein kävi niin, että meillä oli
muutamia tämmöisiä usual suspects ammattisijoittajia, jotka koskaan ei julkisessa ostotarjouksessa hyväksynyt tarjousta, vaan jäivät lunastusvaiheeseen ja sitten rupesivat niin kuin käytännössä kiristämään. No, anteeksi nyt kaikille näille usual suspecteille, jos vielä kuuntelee tätä, mutta kyllä se olisi niin kuin käytännössä niin kuin kiristivät itselleen enemmän rahaa. Ja yleensä heille sitten yhtiölle oli halvempi maksaa heidät pois kuin kun sitten käydä siitä pitkät väännöt ja odottaa niin kuin puoli vuotta, että saadaan heidät lunastettua ja päästään kehittämään yhtiötä. Niin he teki, siellä oli hyvää bisnestä teki aika moni tämmöinen ammattisijoittaja. Mutta sitten kun tämä takeover-direktiivi implementoitiin Suomen lakiin, niin silloin tuotiin osakeyhtiölakiin tämmöinen oletussäännös, jonka mukaan tämä julkisen ostotarjouksen hinta on tämä lunastushinta, jolle ei ole erityisiä syitä. Ja tämä oli hirveän tärkeä, koska se vei näiden veijareiden liiketoiminnan, mutta se myös toi hirveän paljon ennustettavuutta koko tähän prosessiin. Mä olin mukana tosiaan siinä työryhmässä, joka tämän toi lakiin ja mä oon niin kuin täysin sitä mieltä, että se oli loistava, erittäin hyvä päätös. Mutta tässä tapauksessa, tässä Ahlström-Munksjön tapauksessa, niin tässä oli sitten vähän niin kuin, katsottiin, että oli näitä erityisiä syitä, minkä takia sitten se julkisen ostotarjouksen hinta ei ollutkaan sitten se sama kuin mitä katsottiin käyväksi hinnaksi lunastustilanteessa. Ja niitä oli jonkin verran näitä erilaisia syitä. En osaa ihan sanoa, että mikä näistä sitten oli se kaikkein tärkein, mutta niitä oli useampia. Joo. Näin se on ehkä, jos mä heitän tähän alkuun yhden, niin tämä prosessihan lähti ihan vähän väärällä jalalla. Eli yksi porukka Ahlströmeistä teki itse muille osakkeenomistajille tarjouksia ja jäivät itse tavallaan ottamaan upsidea tästä Ahlström-Munksjöstä sitten osana tämmöistä kansainvälistä konsortiota. Ja tavallaan se, että sä tarjot vähän itsellesi on niin kuin pikkasen rekursiivista toimintaa. Niin, tässähän tosiaan tämän ostajakonsortion yksi osapuoli teki sitten suvulle vaihtotarjouksen. Suku pääsi sijoittamaan takaisin yhtiöön ja tämän niin kuin lähes kaikki hyväksyivät. Tässä on niin kuin kaksi puolta, mun mielestä kaksi juridista kysymystä, jotka liittyy tähän. Tämä oli niin, että lähes kaikki hyväksy sen, jolloin sitten tälle ostokonsortiolle konsolidoitu ihan hirveästi osakkeita. Eli markkinoilla sitten se loppu, joka hyväksytään käteistarjouksen, niin varsinaisen tarjousajan kuluessa olisiko ollut 13%. Et kun koko takeover, tämän niin kuin idean, tämän takeover-direktiivin ideana siinä, että minkä takia me lunastuksessa käytetään tätä julkista ostotarjousta, niin ostotarjouksen hintaa, niin siinä se periaate, niin kuin filosofia takana, että hei, jos 90% on hyväksynyt tämän hinnan, niin kyllä sitten niin kuin se on käypä hinta ja lopunkin pitää hyväksyä. Mutta tässä ei oltu siinä, vaan tässä sitten sen käteistarjouksen niin kuin hyväksyjien määrä oli tosi pieni. Ja sitten toinen, mikä liittyy tähän vaihtotarjoukseen, on tietysti tämän vaihtotarjouksen niin kuin hinnoittelu. Että oliko se sama, oliko tämä niin kuin itse asiassa arvokkaampi. Jos sen lähes kaikki hyväksyivät, tätä toista käteistarjousta ei kovin moni hyväksynyt, niin kyllähän se herättää vähän kysymyksiä siitä, että oliko tämä niin kuin tasavertoinen niin kuin sama hinta. Joo, sitten tämä oli vähän ajallisesti siis ongelmallinen, eli jos markkina pysyisi vakiona ja yhtiön performanssi vakiona, tai jos jopa olisi peräti laskenut, niin tässä ei mahdollisesti olisi tullut ongelmaa, mutta tässä sitten yhtiön niin kuin tuloskunto parani, sitten ympärillä oleva maailma toipui tästä koronasta aika nopeasti, eli verrokkiyhtiöiden niin kuin suhteellinen arvo lähti nousemaan. Eli tässä tuli tämmöistä niin sanottuja laajenemisefektiä, eli että sulla oli paremmat verrokkimultippelit ja sitten sulla oli parempi tulos, kun oli tavallaan tarjoushetkellä tehty. Ja sitten käsittääkseni niin myös yhtiön tämä niin kuin julkinen guidance ei ollut yhtä optimistista osakkeenomistajille kuin sitten pankeille ja muille velkojille. Eli ehkä tällainen niin kuin lukumielessä nämä oli sitten niin kuin
jollakin tavalla myös niin kuin raskauttavia siihen, että se käypä hinta parani sitten tässä niin kuin yliajan. Niin, siis jos niin kuin juristi sitä analysoi, niin ensin tehtiin ratkaisu siitä, että tässä oli erityisiä syitä poiketa tästä julkisen ostotarjouksen hinnasta, ja sitten lähdettiin tutkimaan sitä, että mikä se hinta on. Ja näitä erityisiä syitä niin oli niin kuin tämän lisäksi, mitä puhuttiin, niin vielä yksi oli sitten se, että kun kovin moni ei nyt tätä tarjousta ollut sit hyväksynyt ja ei päästy suoraan yli 90%, niin sitten jatkettiin tarjousaikaa, ja sen jatketun tarjousajan aikana julkistettiin sitten kutsu yhtiökokoukseen, jossa oli hallitukselle valtuutus niin kuin laittaa liikkeelle valtava määrä uusia osakkeita. Sitä perusteltiin tarpeella tehdä yrityskauppoja ja kaikkea muuta, niin kuin niitä aina perustellaan, mutta se kai niin kuin koettiin vähän tämmöisen niin kuin myrkkypillerinä. Eli jos ette nyt suostu tässä jatketun tarjousajan aikana myymään osakkeita, niin sitten niitä arvo laskee, kun laitetaan lisää osakkeita liikkeelle. En tiedä, mutta tämä oli ainakin sen vähemmistön argumentti. Ja niin kuin näillä perusteilla sitten varmaan, sitähän korkein oikeushan ei ottanut kantaa enää siihen, että mitkä ne oli ne syyt, miksi poikettiin tästä. Niin, tavallaan se iso homma oli, että niinku tämä linkki katkesi sen niin käyvän arvon niin osakepohjaisen markkinahintaisuuden ja käyvän arvon välillä, ja sitten korkeimman oikeuden tehtäväksi ja niin määrittää, että mikä se taso olisi. Niin, tai oikeastaan, että se linkki katkesi sen julkisen ostotarjouksen mukaisen hinnan ja sitten tämän lunastushinnan välillä, joo. Että se oli niin kuin, ja korkein oikeus totesi, että se on jo katkennut, että he eivät enää sitä katso, ja sitten ne lähti sitä käypää hintaa määrittelee, ja siinä oli sitten se mielenkiintoinen juttu, että ne ei antaneet merkitystä sitten pörssikurssille. Joo, ja sitten siellä on substanssiarvoa katsottiin, mutta sehän on vähän keinotekoinen, mutta tasearvo per osake, mutta se on tätä old school ennen näitä substanssiarvoja pyöriteltiin. Mulla oli ensimmäinen pomoni Peter Fagernäs täällä, niin hän muisteli siinä kirjansa alkupuolella tätä Kopin ja Sypin fuusioa, jossa aikoinaan, kun ne tavallaan oli Suomi nousemassa siinä 90-luvun alussa todella pahasta taantumasta, niin taseet ja tulokset meni vähän miten sattuu, ja sitten ne Syppi ja Koppi hinnat sitten asoteltiin siinä niin kuin fuusiossa sillä, että sitten toiselle substanssia ja toiselle tuottoarvoa. Mutta se substanssi nyt ei ole kovin merkittävä, mutta tavallaan se, että siitä markkinahinnasta eli osakekurssista niin kuin tavallaan poikkeutettiin, niin se oli ehkä se iso päätös. Ja sitten löydettiin mun mielestä mielenkiintoisesti DCF, Discounted Cash Flow, eli tämmöinen investointipankkiirien niin kuin inhokki tai suosikki, eli vapaiden kassavirtojen niin kuin nykyhetkeen diskonttausmalli. Ja sitten siinä löytyi, jos mä nyt oikein tulkisin papereita, niin siellä oli 3 niin kuin minun tyyppistä investointipankkiiri-asiantuntijaa. Mähän olen Translink Corporate Financeissa tehnyt useita arvonmäärityksiä kollegoiden kanssa, niin sitten löydettiin 3 tahoa, ja jos mä oikein ymmärsin, yksi niistä tahoista tuomittiin sitten niin kuin ei-uskottavaksi, ja sitten nämä 2 muut corporate finance-taloa tai arvonmäärittäjää, niin niiden niin kuin antamista hinnoista sitten löytyy tämä lopullinen 21 euron käypä arvo, mutta mä en tiedä, näikö sä sen noin suunnilleen itse, mitä sä luit? Niin, joo, ehkä juristinahan tietysti, mähän toimin usein kanssa välimiehenä näissä ja määritän sen hinnan, mutta eihän me juristit sitä hintaa oikeasti määritellä, eikä korkein oikeuskaan tässä niin kuin sillai itsenäisesti ota kantaa sen hinnan määrittelyyn, tai kyllä ne nyt tietysti ottaa, mutta kyllähän se lähtee paljon siitä, että ne joko uskoo tai ei usko näitä asiantuntijoita, eikö niin? Mitä nyt sinä ja sun kollegat sit siellä esittää, että mikä on niinku uskottavaa, ja nyt ne uskoivat sit näitä asiantuntijoita, jotka... Joo, yksi muuten oli mun vanha firma, terkkuja vaan tuonne Sisu Partnersiin ja sen managing partneri Juha Karttuselle, että oli varmasti hauskaa. Mutta joo, niin mutta sitten tosiaan, niin kuin eihän ne juristit tosiaan rupeaa itse sitä DCF tekemään, että sitten ne joutuu luottamaan siihen asiantuntijan tekemään selvityksiin. Ja sinänsä on hauskaa tämmöinen WAC nousi siellä, Weighted Average Cost of Capital, mikä on tämmöinen niin investointipankkiirin pakkopulla, pitää tämä niin pääomarakenteella painotettu verojen jälkeinen tuottovaatimus, niin hienoa, että se päätyy ihan
oikeuden papereihin sitten yhtenä tärkeänä kriteerinä. Niin, hyvä näin. Siellä on ollut taitavat asianajat, jotka ovat osanneet tuoda nämä hyvin esille. Joo, ja aikamoista peliä sitten, kun sinne nyt on sitten rullattu pitäisi itsekin mennä joskus tuommoisiin, niin vähän näkee, miten ne käsittelyt menee. Että mähän olen itse siis täysin dilettantti juridisissa asioissa, mutta tietysti on tehty satoja transaktioita, niin vähän pakosta oppii katsoa, mitä te siellä teette itse. Yksi oli muuten sivuhuomina, olin tuossa tekemässä erillislakia valtiovarainministeriön, oikeusministeriön kanssa tämmöinen laki joukkolainen haltijoiden ja edustajan ja vakuusagentin oikeuksista Suomessa. Tehtiin upea erillislaki, niin pääsin vähän katsomaan sitä juridista toimintaa, niin musta oli huvittavaa, kun siellä oli sitten professori Tepora ja miljardiasiantuntija, niitä lain perusteita kyllä riitti. Kyllä niitä riitti ja se oli aika jännä laki, sinne ujutettiin vähän pykäliä asioista, mitkä ei ihan mennyt otsikolle. Mä olin silloin edustin Nordic Trustia Suomessa. Joo. Ja mun mielestä juuri ne asiat, mitkä sinne pitikin, niin menivät oikein hienosti sinne. Tällainen meni. Vahvan agentin näkökulmasta. Itse en enää sitä puuhaa tehnyt, mutta silloin mun leipää maksoi tämmöinen taho, niin itse olin erityisenkin tyytyväinen tähän kyseiseen lakiin. Ja ei kai siinä nyt suurta vahinkoa tapahtunut, ennenhän meillä oli vähän liian vahvat osakkeenomistajat, että tavallaan tämä velkojan oikeus tehdä puolustaa myös omia intressejä, niin mun mielestä jää vähän niin kuin heikolle tolalle, kun se oli vähän semmoista kanalauman manageerausta, niin nyt sitten tämä joukkolainnan edustaja ja vakuusagentti saivat ihan oman pikkulakinsa, jolla se käyttää oikeuksia. Siis se oli ihan loistavaa, koska se helpotti myös juristien työtä silloin, kun annetaan legal opinion siitä, että näistä kysymyksistä. Se, mihin mä viittasin, liittyi siihen, että sinne oli ujutettu vähän syndikoituja lainojakin koskevia juttuja, mitkä ei ihan mene siihen. No, tuommoinen pätevä vakuusagenttihan pyörittää niitäkin. Että pyörittää. Ja yleensä pyörittää. Kyllä. Joo. Mutta se lainsäädäntötyön tekeminen on niinku ihan mielekästä hommaa. Suomessa toimii aika kivasti, koska täällä kyllä niinku kuunnellaan ja oikeasti niinku usein ainakin kuunnellaan markkinaosapuolia niissä. Joo, mites tuommoinen vaikka arvopaperimarkkinalain uudistaminen, niin miten tuommoinen niinku projekti oikein toimii, että sinne nyt varmaan tulee sitten 1 000 000 asiantuntijaa kuultavaksi ja sitten sieltä pitäisi pyöräyttää sitten. Direktiivit ehkä vähän auttaa. Että. Direktiivit auttaa, joo, se tekee siitä semmoista tilkkutäkkiä. Joo, mutta sehän toimii sillä lailla, että ministeriö asettaa työryhmää ja työryhmä rupeaa työstää, mutta että vuoden 2012 arvopaperimarkkinalainsäädännön kokonaisuudistus, joka ei ollut pelkästään arvopaperimarkkinalaki, vaan kaikki muutkin lait, niin sehän oli valtava työ, että siinä oli sitten työryhmän alatyöryhmää ja 1 000 000 asiantuntijaa ja iso määrä noita ministeriön virkamiehiä, että se, että mitä siihen niin kuin de facto pystyi itse vaikuttaa, oli kyllä aika vähäistä. Joo, siis mä sitten markkinoillahan on sitten myös AML, eli arvopaperimarkkinalain alla, niin sallitaan vähän tämmöistä omavalvontaa, eli yksi case-esimerkki, mihin itse sitten törmäsin, niin oli tämä Helsinki Takeover Code, ja sä oot varmaan sitäkin itse päässyt pyörittelemään jonkin verran. Mutta se idea oli alun perin siis että se on vain näille isoille eli pörssifirmoille ja siinäkin sitten tavallaan vähän itse reguloiva. Eli tässä on nyt sitten tämmöinen niin kuin parhaat käytännöt, mitä tehdään, josta sitten comply or explain taisi olla se periaate, että joko näytät tätä tai sitten selität, miksi sitten et käytä näin upeita sääntöjä. Niin sitten löysin itsestäni Nordic Eden, niin taloudellisena neuvonantajana Kristel Finnen kanssa sitten hän juridisena neuvonantajansa Fondiassa ja sittenpä tämä laki, tämä itsesäätelypaketti Helsinki Takeover Code ei sitten koskenutkaan meitä ja tuli Suomen ensimmäinen julkinen käteisostotarjous, niin sitten me niin päädyttiin Kristelin kanssa, että ehkä nyt varovaisuussyistä niin on parempi noudattaa tätä Helsinki Takeover Codea, vaikka tämä comply or explain tehtävä ei niin suoranaisesti meitä viitannutkaan, mutta onko toi tuttua maailmaa sulla? On tietysti. Ja viisaasti teitte, kun noudatitte sitä, koska kyllähän se kertoo markkinakäytännöstä, eikö niin? Ja jos siitä olisi kauheasti poikettu. Niin no ei ollut markkinakäytäntöä, me luotiin se.
No niin, nimenomaan, mutta tämä Takeover Code kertoi niin kuin yleisesti vähän laajemmin markkinakoodista, että mitä niin kuin pidettiin markkinoilla hyvänä tapana. Mun mielestä niin kuin sieltä voi hakea vähän johtoa yrityskauppoihinkin, sit kun mietitään, että mikä on hyvä tapa esimerkiksi, niin kuin, jos mietitään sitä, että minkä tyyppisiin niin kuin tällaisiin break-klausuuleihin hallitus voi suostua ja näin poispäin. Niin. Siellä on kaikkea tällaista niin kuin ihan käyttökelpoista muihinkin juttuihin. Niin, tämmöisiä sopimussakkoja, joita maksetaan, jos yrityskauppa ei menekään maaliin, kumpi maksaa ja niin. Kuinka paljon ja mikä on kohtuullista. Ja olisi kyllä siis jonkin verran, siis ei juristi aivoilla, niin sain sitä takellella, koska mun piti sitten niin kuin selittää eri aikaikkunassa olevalle jenkeille tämä homma ja myös toteuttaa sen, niin siinä kyllä vähän investointipankkiirilla hiki nousisi otsalle muutamalla kohdalla. Mutta se oli musta hirveän hyvä, siis sitähän oli niinku, se oli ihan loistavaa, että meille tuli tämmöinen takeover-koodi, että tavallaan kirjattiin alas hyvät käytänteet ja just eniten, niin kuin ainakin mä näin, että siinä oli niin eniten hyötyä, siinä oli niinku se, että se ohjasi sitä kohteen hallituksen niinku, toimintaa, että esimerkiksi, että asioista tämmöiset takeover-ehdotukset pitäisi keskustella hallituksen sisällä, eikä pelkästään dominantin puheenjohtajan sanoi, että ei mitään myös hyväksytä. Hallitus voi keskuudestaan löytää työryhmän, joka edistää pääsääntöisesti tätä asiaa. No joo, mutta ehkä se pitää ensin käsitellä. No näin on jo. Niin, että lähdetäänkö vai special committee myöhemmin. Niin, mutta sitten just nämä kysymykset, että niinku, voidaanko niinku sitoutua ottamaan osa kuluista, jos ei tämä mene eteenpäin ja miten se perustellaan ja miten due diligence, milloin sen voi aloittaa, mitä tietoja saa antaa. Nämä oli niin kuin hirveän hyviä käytänteitä, joita mun mielestä niin kuin, sieltä voi hakea johtoa myös niin kuin muihinkin yrityskauppoihin. Joo, ja sen jälkeen no kollega on varmaan väärä sana, mutta kilpaileisi Jan Ollilahan siinä sitten myöhemmin sitten teki tätä työryhmää, joka sitten kodifioi tätä myös niin kuin tälle Kyllä. raukkaparoille First Note-yhtiölle. Mä oon sittemmin vaikka mä oon itse sen lusinut ja pidin sitä kohtuullisen niin kuin terveellisenä oppiprosessina tehdä sen, niin mä oon vähän alkanut sääliin tätä pikkuruisia First Note-yhtiöitä, että ehkä se on vähän turhaan rankkaa, että sitä voisi ehkä sitä takeover-tason niin kuin vaatimuksia vähän höllentää mun mielestä. Niiden osalta, niin voi olla. Joo, Ruotsissa mä luulen, että ne vetää vähän kevyemmillä papereilla, että siitä tulee niin kuin liian kallis. Ja nyt sitten yhdistettynä tähän meidän pääkeskustelun aiheeseen, että jos sulla jää siis sitä lunastushinnan käyvästä arvosta perusteltu epäilys, että onko se sinun niin kuin, preemiolla höystetty tarjousvastike, niin tässä saattaa tulla niin kuin kuluja aika paljon, eli se saattaa estää terveitä yrityskauppoja julkisilla ostotarjouksilla First Note-yhtiölle, koska se vaan niin kuin siinä on nyt prosessin niin kuin jäykkyyden lisäksi sitten on vielä vähän niin kuin juridista riskiä. Niin, mitä se tuo lisää sun mielestä siinä? Siis niin kuin siellä pitää tietysti, niin kuin, mun mielestä tuo lähinnä niin kuin näitä käytänteitä, mutta missä sä näet siellä sen riskin? Musta se on mielenkiintoista. No onhan siinä sitten tavallaan esimerkiksi toi dokumentaatiohan on aika paljon kevyempää, että on vaikka tämmöisiä jopa perustietoesitteitä niin kuin aikoinaan tehty näissä Ruotsissa ja muussa, että se aika niin kuin järeä prospektus ja tavallaan sitten kaiken komitioiminen niin saattaa olla aika jänkkää ja pienelle First Note-yhtiölle aika tukalaa ja juridisesti myös kallista. Niin, se tulee sitten jo itse asiassa lainsäädännöstä nämä prospektusvaatimukset, että ne ei tule suoraan sitten. Joo, ne on itse asiassa nehän on vähän elänyt tässä tuli toi niin kuin, eikö tästä jo vuosi kun nousi, että esimerkiksi no ei liity nyt sinänsä tähän, mutta niin kuin, nyt onko se 30% jo siis tämä prospektusblogin niin kuin, vaatimus pitää olla, että kun aikaisemmin oli 20%, että mistä piti tehdä. Että nämä on vähän höllentynyt ja EU:ssahan on tämmöinen sinänsä mun mielestä ymmärrettävä linja, tämmöinen kompass- ja omnibus-hanke, jolla yritetään niin kuin vähän keventää varsinkin pienempien yritysten juridista taakkaa. Mutta sä oot oikein siinä, että sitä kevennetään enemmän sieltä niin kuin listautumisvaiheesta ja siinä niin kuin näistä prospektusvaatimuksista silloin, kun lasketaan liikkeeseen. Mutta sitten kun puhutaan tästä niin kuin tarjousasiakirjasta, joka on sitten se prospekti, joka tehdään silloin, kun on takeover, niin siellä ei ole mun mielestä kevennyksiä yhtään tiedossa. Niin, ja se on sitten vähän ostajalle muuten vähän karua. Eli siis siinäkin mä muistan tästä prosessissa, kun se jenkkiä nyt ei niin kuin
heille tämä oli tämmöinen pikkufirma, kun he itse oli miljardifirma, niin vähän niin kuin kummaksutti, että mitä tässä nyt pitää näin paljon pokkuroida jonkun niin kuin pikkufirman niin kuin, prosessien vuoksi, että jos mä nyt vähän epähienosti tulkitsen tätä näin, niin joskus siis voisi olla vähän kevyempää. Tässä siis käsittääkseni tämä prosessi ei olisi kestänyt tämmöistä pidennettyä niin kuin, riitelyä, eli mikä on tässä Suomen oikeusasteessa mun mielestä yleensäkin ongelma, että meillä on 3 oikeusastetta ja sitten vielä mahdollisesti tämmöinen välimies homma ja kaikki on tosi hitaita, niin jos niitä pinoo toistensa päälle, niin siinä ehtii firma menee niin kuin, täysin eri vaiheeseen, ennen kuin sieltä tulee putkesta mitään järjellistä ulos. No se välimiesmenettely itse asiassa ei ole kauhean hidas. Niin. Se on aika nopea. Mullahan on, niin se riippuu niiden särmien tuomarien pätevyyksistä. Niin, no ainakin mä vedin 3 kuukaudessa läpi tuossa yhden ihan just vähän pienemmän. Haluatko sä avautua tästä uusimmasta haasteesta, mutta mä luulen, että siinä menee vähän kauemmin. Se on niin vaikea. No joo, jätetään muiden arvattavaksi, mikä tämä on. Se on tosi vaikea, joo. Joo, mutta kyllähän toi on niin kun, sitten pikkasen mä huomaan tässä meidän investointipankkikulmassa, mäkin on tämmöinen niin vanha jäärämä ollut Credit Suissilla ja MSEBillä ja Pöydäkapitalla, JP Capitalilla ja muualla, ja mä oon sitten tehnyt IPOja ja julkisia ostotarjouksia, blokkikauppoja ja merkkarianteja vaikka mitä, niin osittain mä huomaan, että meidän pääomamarkkinan keskittyneisyyden ja yksityishenkilöpuolella kapeuden vuoksi niin tehdään vähemmän ja vähemmän noita diilejä, eli jotenkin niin kuin, huomaa, että se niin kuin corporate finance porukan niin kuin osaaminen niin kuin ohenee ja sitten se menee niin kuin enemmän teidän juristien käsiin, mikä voi olla hyväkin asia, mutta jotenkin niistä tulee vähän niin kuin, enemmän juridiikkaa, mekaniikkaa kuin sitä semmoista taiteellisuutta ja niin kuin, rahojen siirtelyä, mitä se ainakin mun mielestä ennen on ollut, että on ollut tämmöistä dynaamista bookbuildingia. Ja sitten huomaa vaan, että joskus noi discountekin, mitä niistä tulee, niin ne on ihan mitä sattumanvaraisia, että saattaa olla niin kuin, ennen oli vähän niin kuin kunnia-asia, että se vedetään joku blokkikauppa -5% discountilla korkeintaan, niin nyt saattaa tulla jotain ihan niin kuin -16 siellä, että jotenkin tuntuu vaan, että tästä niin kuin alkaa ote niin kuin vähän lipsumaan tällä meidän investointipankkikunnalla näitä toteuttaessa. Ja en tiedä, nämä 2 keissiä, mitä tässä sanotaan, niin ehkä olisiko tässä nyt vähän ollut tämmöistä neuvonannallistakin lipsumista tapahtunut, että ihmiset ei oikein miettinyt läpi näitä asioita. En mä siihen osaa sanoa, mutta se tietysti on totta, että mäkin kun tein hirveästi siis näitä listautumisia ja pääomamarkkinatransaktioita silloin vuosituhannen vaihteessa, niin sittenhän meillä pääomamarkkinat kuoli 10 vuodeksi. Meillä ei ollut kuin joku Nesteen irtoatuminen Fortumista ja jotain tällaista, mutta ei ollut niin kuin mitään ipoja melkein 10 vuoteen. Ja sitten kun se lähti uudelleen käyntiin, niin eihän kukaan enää osannut niitä. Paitsi me old schoolerit, jotka paitsi me vanhukset. Mutta se niinku voi olla, että tässä on vähän sama. Mutta nythän on kuitenkin ollut ipoja, nyt on kuitenkin ollut pääomamarkkinatransaktioita, on ollut tosi paljon oikeastaan näitä takeovereita. Ja siinäkin vielä, jos palataan tähän, niin kuin tähän meidän pääteemaan, niin kyllähän niissä suurimmassa osassa, kun on ollut ensin tämä julkinen ostotarjous ja sitten mennään lunastukseen sen jälkeen, niin kyllähän suurimmassa osassa niin se on prosessi on nopea ja se on niin kuin sama hinta, piste. Niissä ei ole sitten näitä erityisiä syitä, ne ei ole sitten kauhean ihmeellisiä. Et niissä se on se, mä sanoisin, että se oikeusvarmuus ja nopeuskin on aika hyvää. Joo. Aika harvasta valitetaan. Mutta osa on sitten vaikea. Ihan ensimmäinen, missä mä olin koskaan välimiehenä, oli koski itse asiassa siinä ei ollut julkinen ostotarjous alla, vaan siinä oli fuusio. Koska meillähän on fuusiossa sama sääntö, että vaaditaan 2/3, että se menee läpi. Niin kuin yhtiökokouksessa 2/3 pitää kannattaa sitä, että se menee läpi. Mutta ne, jotka äänestää vastaan, ne voikin vaatia osakkeiden lunastusta käypää hintaan. Ja jos ei siitä olla yksimielisiä, niin sitten se menee välimiesten ratkaistavaksi. Ja ihan eka keissi, jos mä olin mukana, oli tällainen. Ja siinä oli mukana
se koski tämmöistä paikallista puhelinyhtiötä, jos muistat silloin aikoinaan, niin nämä paikalliset puhelinyhtiöt omisti DNAn osakkeita. Ja niitä rupesi sitten jotkut tahot haalimaan. Ja tässä oli tämmöinen kysymys. Ja joskus niitä ostettiin toreilla joulukinkkua vastaan ja joskus niistä maksettiin jotain rahaa. Ja tässä oli tällainen tosi hauska keissi. Se oli oikein viihdyttävää istua siellä. Niitä joulukinkkojen käypiä arvoja miettii siellä. Siinä ei ollut joulukinkut, mutta se oli melkein sama. Siis siellä nämä lunastajat oli sitä mieltä, että eihän nämä ole minkään arvoisia. Joo. Ja sitten siellä oli tosi vähemmistössä tosi tämmöisiä niinku skarppeja tyyppejä, jotka osas kaivaa sieltä sen DNAn arvon sisältä ja lähteä niin kuin sitä kautta ajaa sitä. Ja ihan siis siinä oli niin kuin kysymys siitä, että maksetaanko 1 vai 6 tonnia. Eli siis tämä intressi ja haarukka oli valtava. Joo, tuossa muuten yksi sijoitus, missä mä olin mukana, niin oli Ted Roberts hyppäsi sieltä sitten tuonne Findan toimariksi tonne ja vaan tuolle uralle, että siellä varmaan näitä on vieläkin pääsee näitä niin lunastuksia, tai tätä miettimään puhelinosakeyhtiöiden luodun varallisuuden manageerausta. Mutta joo, kiitoksia tästä Tarja. Voisi muuten siis nyt, kun tässä keskusteltiin vähän tuosta Bondi-puolesta, niin pitäisikö toi Matti Engelberg kutsua tai joku vastaava näistä velkakonversioista ja niin kuin velan jännittävistä mutaatioista, että kun nyt tästä innostuin tästä juridiikasta pikkasen, niin siellä velkapuolellahan vasta onkin kaikenlaista, että ehkä maistiaisena, niin se klassinen ajattelu on tämmöinen waterfall-ajattelu, että jos sulla on joku väliö, joka breikkaa niin kuin tossa ja sitten velan arvo onkin yläpuolella, niin sitten tällä vesiputousmaisti sieltä erääntymisjärjestyksessä heikompia ruvetaan leikkailemaan, mutta ainahan se ei mene näin, niin, mutta tästä voisi ottaa uuden jakson sitten mahdollisesti velkapuolen asiantuntijoiden kanssa. Se olisi tosi hyvä, ja vielä jos miettii ennen tätä konvertiota, miettii esimerkiksi jonkun tällaisen niin kuin pääoma-instrumentin omistajan asemaa, jossa on sovittu, että se maksetaan viimeisenä ulos ja firma menee vaikkapa tuohon velkasaneeraukseen. Niin, eikä ole niitä ihania velka-agentteja siellä edes käytettävissä. Niin, vaikka olisi. Mutta jos sä ajattelet, että sulla on tämmöinen pääomalainainstrumentti, niin sen ehtoihin kuuluu, että sä et saa siitä mitään ulos ennen kuin kaikki muut lainat on maksettu. Ja sitten jos yhtiö menee velkasaneeraukseen, niin sen tarkoittaa sitä, että nämä aina nollataan. Ja ne on niin kuin pahimmassa tilanteessa ollut tässä, ja osakkeenomistajat jää sinne jäljelle. Tämä rikkoo tätä waterfallia vastaan. Näin on, tästä voisi itse asiassa viisastelujakson ottaa vielä lisää. No mutta kiitoksia Tarja Vist, ja mä ehdotan, että mennään tuonne sisäpiirin puolelle, ja kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaahan kanava tilaukseen. Mutta kun mä houkuttelin sut tänne vieraaksi, niin sä olit menossa tuonne, oliko se nyt Kanadaan vai Pohjois-Amerikkaan, ja siellä tapasit niin kuin fiksuja globaaleja juristeja, ja oliko se nyt sitten, joku viihdytti teitä kertomalla, että juristien psykologiasta vai miten? Joo. Niin mäpä ehdotan, että mennään tuonne sisäpiirin puolelle ja keskustellaan vielä lyhyesti, kuinka ihania ihmisiä te olette ja minkälaisia psykologisia kehikkoja juristit ovat keksineet toisten juristen ymmärtämiseksi. Kävisikö tämä? Käy hyvin.